No niin, tervetuloa Fareaattaan seuraavalle oppitunnille. Mun nimi on Jasper Armanto ja tällä oppitunnilla me käydään läpi esimerkkejä linjojen käytöstä optisessa navigoinnissa, eli maisemanavigoinnissa. Ja tämä tallenne on tämmöinen lyhyt tiivistetty versio, noin vartin mittainen, ja se oikea oppitunti, tunnin mittainen oppitunti. Siinä me käydään nämä samat asiat laajemmin ja vähän syvemmin läpi, ja tällä intro-oppitunnilla mä vaan näytän pintaa raapastain, että mitä me sillä oikealla oppitunnilla käydään läpi. Ja jos haluat sen koko pitkän oppitunnin nähdä, niin sitten ei muuta kuin klikkaamaan tämän video alla olevasta linkistä, josta saa sitten ladattua sen pääsyn sinne koko pitkälle oppitunnille. Eli tässä me käydään nyt vaan läpi, mitä se koko pitkä oppitunti sisältää. Ja siinä heti alkuun huomio GPS:n ja optisen navigoinnin erosta. Eli se optinen navigointi ei millään korvaa niitä GPS:n eli Global Position Systemin tuomia hyötyjä tai plotterin hyötyjä, mutta päinvastoin myöskään se GPS ei millään tavalla korvaa sen optisen navigoinnin tarvetta. Eli tämä on vähän tämmöinen kaksipiippunen juttu. Usein ihmiset herkästi niin kuin on vastakkainasettelulla tässä, että kumpi on parempi, mutta sille ei ole tarvetta, koska molempia tarvitaan ja kummastakin taidosta on hyötyä, molemmille on paikkansa, sanotaan näin. Molemmat on niin kuin päteviä navigoinnin menetelmiä ja kumpaakin tarvitaan. Toinen reklaimeri heti tähän alkuun, eli näiden oppien soveltaminen, mitä me tässä oppitunnilla käydään läpi, ja niiden käyttö ja se navigoinnin vastuu, niin se säilyy aina yksinomaan sillä aluksen kipparilla. Eli se täytyy oman harkinnan mukaan käyttää sitten näitä taitoja ja sovelluksia, mitä seuraavaksi kerron, tai siinä pitkällä oppitunnilla. Se täytyy, että ei saa mennä, ellei ole sisäistänyt sitä asiaa ja tiedä mitä tekee. Tässä on vaan nämä on lähinnä tämmöisiä omia vinkkejä, mitä itse olen havainnut merellä liikkuessa käteväksi. Näitä samoja asioita käydään toki myös saaristolaivuri- ja rannikkolaivuri-kursseilla. Ja esimerkiksi siellä, jos menette päällikkyystestiin, niin teidän täytyy pystyä perustelemaan se teidän sijainti, ja silloin nämä yhdyslinjat ja linjat, joita me tässä oppitunnilla katsotaan, että mitä ne tarkoittaa, niin ne on ehkä kaikista tarkin ja kaikista helpoin ja varmin keino sen oman sijainnin määrittämiseksi optisesti. Ja siihen ei tarvita mitään välineitä eikä laitteistoja. Jopa kompassi on siinä tämän oppitunnin sisällöllisesti, niin sitä ei tarvita niissä opeissa, mitä tämä oppitunti käy läpi. Eli kun puhutaan yhdyslinjoista ja linjoista, niin mistä me silloin puhutaan? Mehän puhutaan kahden pisteen välille muodostuvista janoista, joiden avulla voidaan määrittää se sijainti tai tietyissä tapauksissa jopa se suunta. Esimerkiksi linjataulut on hyvin tyypillinen esimerkki siitä. Ne linjat on yksi optisen navigoinnin kulmakivistä saaristossa ja rannikolla silloin kun tarpeeksi kohteita on näkyvissä ja mihin me niitä voidaan käyttää. Turvarajojen määrittelyyn, paikan määrityksessä, suunnan määrittelyssä, kuten äsken puhuttiin, kohteiden paikannuksessa ja voidaan muodostaa niillä myös käännöslinjoja tai käännöspisteitä esimerkiksi. Ja mistään sen kummosemmasta ei ole kyse kuin se, mistä tämä kuva kertoo. Eli kun me saadaan usea linjaa eri puolilta, niin me saadaan silloin meidän veneen sijainti tai oma sijainti määriteltyä hyvinkin tarkasti. Tämä on se
mistään tämän kummusemmasta me ei oikeastaan puhuta tällä oppitunnilla, mutta katsotaan muutamia esimerkkejä, että miten tota asiaa voidaan soveltaa. Ja yksi huomio tai muutama huomio tähän alkuun lisäksi vielä, eli se reittisuunnitelma, se työ siellä kotona sen kartan kanssa, se on sen kaiken pohja. Se täytyy tehdä huolellisesti, tutkia se kartta läpi, tehdä se vaihtoehtoinen reitti, suunnitella se ensisijainen reitti, miettiä sieltä valmiiksi niitä linjoja ja määrityspisteitä. Tämän oppitunnin sisältö, nämä neuvot toimii lähinnä vain saaristossa tai rannikolla silloin, kun on tarpeeksi kohteita ympärillä näkyvillä ja tietysti edellyttää hyvää näkyvyyttä. Silmä oppii nopeasti tunnistamaan käyttökelpoiset linjat, eli siinä mielessä tämä on niin kuin teoria, mitä me tässä käydään läpi, jos ei ole ennen ollut merellä ja nähnyt, että miten saaret erottuu toisistaan, niin se on käytännössä se käytännön taito, mikä sit oppii vaan siellä merellä liikkuessa. Viivoja on helppo piirtää kartalle sitten silloin, kun sitä suunnitelmaa tehdään, mutta se totuus voi olla paljon monimutkaisempaa. Eli niitä kohteita, mitä me ollaan ajateltu käytettävän, niin niitä ei välttämättä löydy sieltä horisontista tai taustalta. Ja esimerkiksi joku luoto tai saaren kärki, niin onko se selkeästi erottuva, näkyvä, näkyykö se kauas, mitä jos aurinko paistaakin vastaan ja sieltä häviää kaikki kohteet, mitä sieltä on ajateltu käyttää ja niin edelleen. Siinä voi olla mitä tahansa tilanteita tai vaikka sumu yllättää, niin silloinhan me sitten joudutaan muuttaa taas navigointimenetelmä johonkin toiseen. Mutta kun puhutaan tämmöisestä perusmenettelystä, niin se silmä oppii kyllä aika nopeasti tunnistamaan ne käyttökelpoiset linjat, eli siihen käytännön taitoon kyllä harjaantuu, kun vaan niin kuin harjoittelee ja pitää sen navigoinnin perustan jossain määrin ainakin sen optisen navigoinnin pohjalla. Ja sitten tämmöinen kaikista kriittisin varmistus, eli varmista aina vähintään 2 kertaan, että se sun havaitsema kohde siellä maastossa vastaa sitä kohdetta, mitä sä oot ajatellut sen kartassa oleva. Tämä on ehkä kaikista kriittisin vinkki siinä mielessä, että jos tämä asia menee pieleen, niin silloin kaikki nämä tekniikat menee pieleen. Eli tämä täytyy saada oikein. Se saari, mitä te ajattelette kartassa, että onko se toi tuolla maastossa, niin se täytyy varmistaa useaan eri kertaan, usealla eri menetelmällä, koska jos se kusee, niin sitten kusee koko navigointi ja homma. Silloin mennään pieleen. Eli tämä on se kaikista tärkein asia tässä koko hommassa. Eli ne linjojen muodostajapisteet, saarenkärjet, luodot, merimerkit, ne on niitä, mitä me ajatellaan olevan. No mistä me niitä sijoittajia sitten saadaan? Linjataulut, hyvinkin perinteinen tai tämmöinen kaikista ehkä useimmiten käytetty, helpoiten ymmärrettävä. Nämä on merenkulun kiinteitä turvalaitteita, eli niiden paikka on tunnettu siellä kartassa ja ne näkyy kauas maastossa. Ne on kaikista varmin, helpoin ja tarkin linja saada sijoittaja tai se suunta. Yleensä näitä käytetään, että ajetaan sitä linjaa pitkin, eli saadaan se suunta siitä myös. Mutta näitä voi käyttää myös niin kuin siihen, että kun me ylitetään vaikka laivaväylän keskilinja, sitten me katsotaan, että no niin, linjataulut osuu päällekkäin. Nyt ollaan väylän toisella puolella, eli ollaan niin kuin päästy niin sanotusti puoliväli yli. Esimerkiksi semmoinen. Ja huomiona, eli sitten kun on näitä laivaväyliä saaristossa, isoja laivaväyliä, huviveneilijöiden tulee pysytellä poissa laivaliikenteelle tarkoitetulta väylien keskilinjoilta, johtuen ihan siitä, että huviveneilijät pysyy saaristossa pois laivojen tieltä, jos veneilijät seilaa siellä laivoille tarkoitetulla väylien keskellä, niin siellä on kyllä aika äkkiä laivan torvet huutaa, eli veneilijät ajakaa niitä väylien reunassa tai sitten ihan kokonaan
veneilijöille tarkoitetuilla pienväylillä. Ja sitten jos joutuu luovimaan siellä niin kuin väyläalueilla saaristossa, niin tähystys. Sinne ei kannata mennä sinne keskelle, jos sieltä takaa tai edestä on tulossa Viking Line tai joku muu isompi laiva samaan aikaan. Vaan pysytellään siellä poissa, mikäli mahdollista. Pitkässä oppitunnissa käydään vielä, tai varsinaisessa oppitunnissa käydään vielä linjatauluista vähän enemmän asiaa. Palataan aiheeseen, mistä me saadaan näitä sijoittajia. No esimerkiksi siellä on Orhisaaren loisto, saaren kärki. Mitä terävämpi se saaren kärki on, sitä parempi. Kartassahan sitä ei välttämättä erota, mutta mitä se näitä syvyyskäyriä ja korkeuskäyriä siitä voi arvioida, että onko se joku matala hiekka tämmöinen pitkälle ulottuva hiekkasärkkä, niin semmoinen ei välttämättä ole niin hyvä, koska se ei siellä maastossa näy. Ja toisekseen siitä on vaikea sitten saada sitä linjaa. Tuommoiset selkeästi erottuvat saaren kärjet ja loistot, kummelit, mitkä tahansa kiinteät merimerkit, kauas näkyvät. Pääasia on se, että se sijainti on tunnettu siellä kartalla sekä sitten, että se näkyy kauas siellä maastossa. Tässä on nyt hyvä esimerkki, mitä ollaan saatu toi Orhisaaren loisto ja saaren kärki linjalle. Tiedetään, että ollaan juurikin niiden piirtämällä linjalla. Kartassa näyttää tältä. Tuossa on tuo saaren kärki ja vasemmalla Orhisaaren loisto. Me ollaan tuolla 7,5 väylällä tultu tuolta pohjoisesta suurin piirtein. Arvioidaan, että missä ollaan tuolla sinisen ympyrän alueella, jossain siellä. Hyvä, nyt me nähdään, että ne on päällekkäin noi kohteet. Niin me ollaan saatu sijoittaja. Me ollaan tasan tuon punaisen viivan niin ylitse menty. Eli saadaan hyvinkin tarkka tämmöinen sijainnin piste tai linja, että missä mennään. Sitten samaan aikaan, kun me saataisiin jostain toisesta mahdollisimman isossa kulmassa tai niin kuin 90 asteen kulmassa, suorassa kulmassa, niin toinen sijoittaja tai parhaimmillaan useampikin, niin saadaan hyvinkin tarkka sijainti sillä kyseisellä hetkellä. Tässä kuvassa näkyy lisää sijoittajapisteitä, eli vasemmalla oli tuommoinen luoto, sitä on hyvä käyttää. Saaren kärjet, saaret, tommosia on hyvä käyttää. Taustalla näkyy jotain torneja, mikäli nämä on vain karttaan piirretty tarkasti ja sijainti tiedetään mitä torneja ne on, niin todella hyviä käyttää. Sekä sitten kaikki näkyvät, taitaa olla loisto kyseessä tuollakin. Ja siellä näkyy taas se Orhisaaren loisto oikealla. Saaren kärki kanssa hyvä linjapiste. Ja vasemmalla, no siellä on purjevene, no sitähän nyt ei voi käyttää, eli liikkuvia pisteitä ei tietenkään voi käyttää sijoittajana. Tutkamerkki, linjataulu, voidaan piirtää niidenkin välille sijoittaja. Ei sen ole aina pakko olla linjataulu, vaan jos me tiedetään, että tuossa on ton linjan alataulu, vedetään siitä viiva tutkamerkin läpi, niin käy ihan yhtä hyvin sijoittajasta tai linjasta. Paikan määrityksessä mieluiten 3 eri sijoittajaa mahdollisimman suuressa kulmassa, 120 asteen kulmassa eri puolille. Saadaan mahdollisimman tarkka sijainti. Kolmiosijainnista puhutaan oppitunnilla kanssa lisää. Turvarajoista. Kaikessa yksinkertaisuudessaan kyse on tästä. Eli saadaan linja, jonka ylitse ei tule mennä. Tässä esimerkiksi tuolla on ympyröitynä kare ja tuolla vasemmalla tullaan tuolta pohjoisesta. Miten me voidaan määritellä, että me ei törmätä noihin mahdollisesti näkymättömiin kareihin, ainakin toi veden rajassa oleva. Ja vaikka toi näyttää, että se olisi veden pinnalla oleva kivi, niin ei se välttämättä korkealla vedellä silti tai aallokossa välttämättä aina näy niin selkeästi ainakaan. Joka tapauksessa halutaan varmistaa, että ei törmätä sinne, saadaan linja vedettyä. Tuommoinen turvaraja vedettyä tuon Västra Lindsårin, Saaren ja Moosgrundetin kummeli kohdalle, eli sitten me voidaan sanoa, että kunhan pysytään ton linjan kartasta katsottuna oikealla puolella ja sitten jos etelään päin mennään alaspäin, niin pysytellään sen linjan vasemmalla puolella koko ajan, niin vältytään vaara-alue.
Eli ihan yksinkertaisimmillaan turva-alue tarkoittaa tätä. Käydään siinä varsinaisella oppitunnilla vähän lisää ja tarkemmin esimerkkejä tostakin aiheesta. Sitten kohteen määrittäminen, eli nyt tuossa seilin itäpuolella on tuommoinen aukio ja siellä keskellä on kivi. Tuo kivi on erittäin matala, vaikea havaita, vaikka näyttääkin, että on vedenpinnan yläpuolella. Kokemuksesta tiedän, että ei kovin helposti näy. Miten me saataisiin se määriteltyä, sen paikka? Käydään tästä esimerkkejä, kerron vähän tarkemmin, millä menetelmillä. Toinen esimerkki, miten me saadaan toi veden rajassa oleva karikko mahdollisimman tarkasti määriteltyä. Kerron siitäkin. Ja sitten me käydään seilin edustalta navigointiesimerkki. Esimerkiksi juuri toi edellä mainittu kivi, miten me vältytään se. Käydään 3 eri menetelmää siihen. Oppitunnilla läpi niin sanottu turvarajojen esimerkki ja sitten käytetään pelkkää käännöslinjaa ilman turvarajaa ja sitten linjan vierestä seuraaminen, tämä viimeinen esimerkki. Ja siitä me käydään sitten lisää sillä varsinaisella oppitunnilla. Eli linjan vierestä seuraaminen kaikista helpointahan juurikin seurata väylän vieressä, kun meillä on noita lateraalipojuja tai muita kardinaalipojuja siellä. Ja sitten aivan viimeisenä me sillä oppitunnilla käydään esimerkki, tämmöinen isompi esimerkki, että miten me voidaan navigoida tuolta Pensaarista Brensääriin mahdollisimman suoraa viivaa tuommoisella alueella, missä ei mene väyliä, missä on paljon kiviä, ei kauheasti merimerkkejä, miten voidaan näitä linjoja käyttäen päästä tämä niin purjehtimaan mahdollisimman suoraan. Me käydään siihen esimerkkejä. Katsotaan ihan kohta kohdalta nämä esimerkit. Käydään myös saarten laskemismenetelmä, mikäli on tuttu. Ja huomioina maiseman lukeminen on avain optisen navigointiin. Se harjaantuu nopeasti, mutta vahvistaa tulkittu sijainti ja suunta myös muilla menetelmin. Eli ei se kompassi tai GPS-plotteri missään tapauksessa huono ole pitää päällä, vaan päinvastoin kyllä se on hyvä olla aina esillä, mutta sekin voi näyttää kriittisesti väärin ja silloin se, että me kyetään varmistamaan sen paikkansa pitävyys esimerkiksi ottamalla näitä linjoja ympäriltä ja varmentamalla siten, näyttääkö se GPS oikein vai ei, ja toisaalta sitten se, että kun se paljon pahattu blackout kautta vastaava tilanne tulee, jossa se plotteri putoaa pois pelistä, niin meillä täytyy olla työkalut ja kyky navigoida myös ilman sitä vähintään seuraavan suojasatamaan. Maisemat ei erotu aina helposti, näkyvyys voi olla rajoitettu, tähystäminen, ennakointi, merimerkkien tunteminen ja käytännössähän tämän maisemanluvun oppii kaikista helpoiten. Reittisuunnitelma kannattaa sinne kartalle valmistella hyvin, koska se samalla opettaa se reitin teille valmiiksi, niin teillä on huomattavasti helpompi työ sitten siellä merellä katsoa sitä karttaa ja tulkita sitä maisemaa, kun teillä on jo muistissa aika pitkälle, että mitä siellä pitäisi olla, niin se aika ei sitten siellä navigoinnissa mene siihen kartta-ihmettelyyn, vaan siihen maiseman kattomiseen ja sen tulkitsemiseen. Se on se tärkeä, minkä takia se kartta kannattaa opetella niin kuin mahdollisimman hyvin ennalta, kun menee uudelle vesialueelle. Sitten vielä muutama tehtävä oppitunnin lopuksi. Kiitos kun katsoit tähän asti, ja jos tämä on sellainen aihe, johon haluaisit saada vähän syvemmän otteen tai syvemmän perehdytyksen, niin katso ihmeessä se tunnin mittainen versio. Tämä oli aika tälleen
juosta heitetty läpi, eli tässä nyt ei ehditty käymään oikeastaan mitään muuta kuin vähän alkuun katsoa, että mistä puhutaan oppitunnilla. Klikatkaa tuosta video alta tai archailtraining.org kautta oppitunti, niin sieltä löytää sen tunnin mittaisen, jonka voi ladata sitten kuunneltavaksi. Käydään nuo esimerkit kohta kohdalta huolella läpi siinä. Kiitos kun jaksoit katsoa tähän asti ja nyt ei muuta kuin moi moi!